Yes. No niin, hei, tervetuloa Bottiverstaan syksyn webinaariin, miten kielimallit toimii. Ja tänään meillä on Janne Ikola kertomassa, ja tämä onkin tosi kiinnostavaa. Harva meistä ehkä tietää, mitä kaikkea siellä taustalla oikeastaan tapahtuukin, niin pidemmittä puheitta tervetuloa kaikille, ja Janne, ole hyvä, kerro meille, miten kielimallit toimii. Joo, moikka kaikille niille, ketkä on livenä paikan päällä ja niille, ketkä sattuu katsoa tätä tallennetta. Niin, tänä aamuna ajateltiin, että käytetään tunti siihen, että tavoitteena olisi vähän avata käyttäjille ja kuulijoille sitä, että miten nämä ChatGPT:n tai Googlen Geminin tai muiden tyyppiset kielimallit toimii. Tämä ei ole kauhean syvä sukallus siihen itse teknologiaan, että ei niinkään, että tämä olisi suunnattu kehittäjille, vaan enemmänkin tavalliselle käyttäjille, että ymmärtää vähän, että mikä mekaniikka sen kielimallin taustalla on ja miten se toimii, ja se auttaa vähän hahmottaa sitä, mikä on mahdollista ja mikä ei. Ja tosiaan mun tausta on lyhyesti Janne Ikola. Starttasin Bottiverstaan tuossa vähän yli vuosi sitten. Tehdään erityyppisiä tekoälykoulutuksia, tekoälytyökaluja erilaisille tiimeille. Ja tuossa viime syksynä starttasin AI-sanomat, minkä idea on tuoda tekoälyosaamista ja tekoälytietoutta kaikille suomalaisille käyttäjille. Ja Bottiverstas ja AI-sanomat tekeekin tätä myötä aika tiivistä yhteistyötä. Meillä on tosiaan tunti aikaa. Tässä on aika paljon asiaa. Mä just katsoin, että meillä on noin 20 kalvoa erityyppistä sisältöä, niin käydään tässä suhteellisen vauhdikkaasti. Niille, ketkä on livenä, niin saa pysäyttää, saa kysyä kysymyksiä. Ehkä helpoin, jos heitätte tuonne chattiin, niin Johanna nappaa niin sitten kiinni ja pysäyttää mua tarvittaessa. Mutta tosiaan käydään läpi vähän sitä, että miten kielimallien alla oleva teknologia toimii, sivutaan niitä erityyppisiä mahdollisuuksia, mitä kaikkea sillä pystyy toteuttamaan. Ja sitten ehkä tärkeä huomio on käyttää jonkin verran aikaa myös niihin riskeihin ja rajoituksiin ja tietoturvaa ja kaikkea tämän tyyppisiä. Siihen tekoälyteknologiaan sisältyy tänä päivänä ihan hirveä määrä myös pelkoa ja sellaisia väärinymmärryksiä. Osa käyttäjistä tai osa innokkaista tuntuu ehkä vähän väärin ymmärtävän ne tekoälyn mahdollisuudet, niin nyt olisi tarkoitus vähän niin kuin tuoda takaisin jalkoja maan pinnalle, ja sitten taas niille, ketä se tekoäly tuntuu vähän niin kuin pelottavan ja tulee sellainen olo, että apua, että se vie mun työpaikan, niin mä lupaan, että tämän webinaarin jälkeen ehkä vähän luottavaisempi olo, että kyse ei ole nyt mistään Terminator-tyyppisestä tekoälystä, mikä tulee valtaan maailmaa, niin toivottavasti pystytään niin molempia vastaan. Hei, kiitos Janne. Ennen kuin jatkat enemmäs, niin mä laitan tämmöisen nopean pollin, toivottavasti tulee teille näkyville. Olisi kiva tietää, että minkä verran te ajattelette tietävänne kielimallien toiminnasta. 1 on, että en tiedä oikeastaan mitään. 2, että jotain pientä hajua on. 3, että on kiinnostunut asiasta ja tiedän melko paljon. Ja sitten 4, että kyllä näitä asioita ajattelen säännöllisesti ja kielimallien toiminta on mulle hyvinkin tuttua. Joo, vastattakaa ihmeessä sinne, niin vähän hahmottaa myös sitä, mikä on osallistujien tausta. Hyvä, hei, sukelletaan suoraan asiaan. Tekoäly itsessään on tietysti vanha teknologia, lähtenyt 60-luvulla liikkeelle, ja siinä on itse asiassa hauska anekdootti, että silloin aikoinaan, kun tekoälyyn, koneoppimiseen ja neuroverkkoihin perustuvaa teknologiaa lähdettiin ensimmäistä kertaa kehittämään, niin näissä yhdysvaltalaisissa yliopistoissa on vakuuttunut fiilis siitä, että noin kesän aikana, silloin kun sitä lähdettiin keväällä toteuttamaan, niin kesän aikana saadaan tekoäly ratkaistua, ja se tekoäly on sitten syksyllä käytössä. Ja siinä vierehti noin 60 vuotta ennen kuin päästiin tosiaan tähän tilanteeseen. Ja tuossa 80-luvulla tekoälyssä oli tämmöinen kuuluisa tekoälytalvi, eli tavallaan tuli sen 60-70-luvun niin kuin alun jälkeen ehkä semmoinen realismi siitä, että kyseinen teknologia ei tulekaan saman tien uudistamaan maailmaa, vaan tuli vähän ehkä semmoista niin kuin pettymystä siihen. Ja nyt tietysti sitten taas ChatGPT:n ja tämän generatiivisen tekoälyn myötä niin se innostus syntyi uudestaan. Mutta ehkä tärkeää niin korostaa sitä, että tämä ChatGPT tai generatiivisen tekoälyn teknologia, niin se on osa tämmöistä suurempaa koneoppimisen tai tekoälyn kenttää. Ja tänä päivänä tietysti me kaikki käytetään tekoälyä hyvin monissa eri sovelluksissa. Ja tekoäly itsessään on ujuttautunut oikeastaan kaikkeen meidän tekemiseen, olkoon se sitten vaikka siitä, että mitä Netflix suosittelee seuraavaksi leffaksi, tai onko se vaikka sitten iPhonein kamerassa oleva tarkennusteknologia. Kaikkien pohjalla on erityyppisiä niin kuin koneoppimiseen pohjautuvia algoritmeja.
tekoäly tai AI itsessään, niin alalla on aina käytetty semmoista hauskaa vertausta, että tekoäly on aina jotain semmoista, mitä tietokoneet ei vielä voi tehdä. Se on aina tavallaan, kun siitä tekoälystä tulee sellainen normaali sovellus, mitä kaikki käyttää, niin se on vaan niin kuin tietokoneet, mitkä toimii, ja sitten se tekoäly itsessään tuntuu olevan aina se asia, mitä meillä on vielä saavutettu. Että tavallaan ala kehittyy ihan valtavasti, ja se ujuttautuu oikeastaan kaikkeen siihen meidän tekemiseen. Mutta generatiivinen tekoäly on tosiaan osa tätä isompaa tekoälyn kenttää, mikä sisältää paljon pitkään käytettävissä olevia teknologioita. Eli tavallaan me voidaan koneoppimisen tai tekoälyn avulla niin kuin ennustaa eri asioita, olkoon ne vaikka niin kuin taloudessa tai sijoittamisessa tai muussa vastaavassa. Me voidaan käyttää tekoälyä niin kuin segmentoimaan asioita, eli tavallaan luokittelemaan niitä, tai sitten vaikka just, jos nyt miettii vaikka jotain ennustusalgoritmeja, niin kun algoritmi seuraa vaikka sitä, että kuinka paljon aikaa te käytätte tietyn tyyppisissä YouTube-videoissa, se seuraa sitä, että mistä videosta tykkäätte, missä kohtaa te keskeytätte, se algoritmi yhdistelee vaikka YouTubessa paljon tämmöisiä datapisteitä, ja sitten se oppii siitä ennustamaan, että millä todennäköisyydellä joku tietty video on sellainen, minkä parista vietätte aikaa. Tähän niin kuin sivuten niin on muutama hyvä kirjakin aiheesta, mikä sivuaa tätä, että kuinka vahvasti nämä algoritmit ohjaa meidän elämää tänä päivänä. Että algoritmit on mukana tuossa meidän mobiilipäätelaitteissa, noissa karttasovelluksissa, erityyppisissä sisällöistä, mitä käytetään, niin kaikki tässäkin kuvassa niin kuin näytetyt erityyppiset tekoälyteknologiat niin on kyllä mukana oikeastaan kaikessa, mitä me tänä päivänä tehdään. Mutta oikeastaan sitä halusin vaan korostaa, että niin kuin se generatiivinen tekoäly, mitä suuri osa tässäkin webinaarissa olevista käyttäjistä on käyttänyt, niin se on pieni osa kaikkea sitä isompaa kenttää. Hyvä. No mutta kielimallit, LLM-kielimallit tarkoittaa Large Language Model, eli miten tämmöinen iso generatiivisen tekoälyn kielimalli on tehty, niin sen pohjalla on oikeastaan iso neuroverkko, käydään tuossa myöhemmin vähän läpi, että miten tämä on tehty käytännössä, mutta on isolle tämmöiselle neuroverkolle annettu valtava määrä julkista dataa. Ja julkisella datalla tarkoitan oikeastaan niin kuin kaikkea internet-sisältöä. Nämä ensimmäiset GPT-versiot koulutettiin pitkälti tämmöisellä erityyppisellä niin kuin forum-datalla. Tarkoittaa sitä, että foorumeissa, vaikka Redditissä ja muissa vastaavissa, niin siellä on tosi hyvää koulutusdataa siinä, että siellä on niin kuin kysymyksiä ja vastauksia, tavallaan kysymys- ja vastauspareja. Niin tekoäly tai neuroverkko oppii siitä, että kun kysytään tietyn tyyppisiä kysymyksiä, niin siihen voi antaa tietyn tyyppisiä vastauksia. Tai jos miettii vaikka Wikipedia-dataa tai blogidataa, niin tekoäly oppii hiljalleen sitä, että millä tavalla sitä niin kuin tekstiä pitää pystyä jatkamaan tavalla, että miten se pystyy generoimaan niin kuin uusia sanoja sen annetun pohjalta. Ja se, mitä se kaikessa yksinkertaisuudessa se kielimalli tekee, niin se vain arvaa sitä, että miten niin kuin annettu lause jatkuu siitä eteenpäin, mitä sille on annettu niin kuin aluksi. Eli jos te olette käyttäneet vaikka ChatGPT:tä, niin kun te kysytte ChatGPT:ltä jotain, niin sen taustalla oleva kielimalli vaan pyrkii jatkamaan sitä, että milläköhän todennäköisyydellä tämä teksti jatkuu tietyllä tavalla. Tämä saattaa kuulostaa epämääräiseltä, näette kohta vähän niin kuin esimerkkiä. Mutta vaikka se antaa teille hyvinkin älykkäitä vastauksia, se tuntuu siltä välillä, että ChatGPT on ihan tietoinen olento ja sen kanssa pystyy käymään keskusteluita, niin se antaa vaan sen illuusion siitä, koska se oikeasti vaan tuottaa tekstiä. Ja senkin on moni varmaan huomannut, jos on käyttänyt Copilotia tai ChatGPT:tä, että se antaa vähän erityyppisen vastauksen joka kerta. Ja se vastaus itsessään, se sisältö voi olla ihan yhtä laadukas joka kerta, mutta se tapa, millä se tuottaa vähän eri sanoja hyödyntäen, vähän eri lauseita hyödyntäen, niin tämä on osaltaan yksi tekoälyn tai generatiivisen tekoälyn hyvistä puolista, mutta se voi olla myös yksi huonoista puolista. Eli tavallaan se ei anna joka kerta samaa vastausta, mutta se antaa aika luotettavasti niin kuin se vastauksen sisältö on kuitenkin niin kuin laadukas. On tärkeää ymmärtää, että se perustuu tiettyyn todennäköisyyksiin. Ja sen ei tarvitse välttämättä olla tietenkään tekstiä, että se tuottaa. Se voi olla yhtä hyvin tietokonekoodia, koodauksessa käytettävää niin kuin koodia. Se voi olla kuvaa. Tässä webinaarissa me ei käydä läpi siten, miten nämä tekoäly-kuvageneraattorit toimii. Voidaan sivuta niitä tulevissa webinaareissa.
Sillä ei oikeastaan väliä, mitä se tuottaa, se neuroverkko. Se kyse on vaan siitä, että se pyrkii ennustamaan sitä, että miten jotkut tietyt numerosarjat tai tekstisarjat jatkuu. Ja tässä on hyvin, hyvin yksinkertainen esimerkki, että jos sille tekoälylle, vaikka ChatGPT:lle annettava tämmöinen kehote tai prompt on taivas on, niin sen jälkeen on tiettyjä todennäköisyyksiä, millä se kyseinen lause jatkuu. Suurin todennäköisyys on todennäköisesti sillä, että taivas on sininen, mutta yhtä hyvin se voi olla, että taivas on harmaa, taivas on pilvinen. Ja tämän taustalla on tosiaan tiettyjä todennäköisyyksiä aina sille, että millä se tietty lause jatkuu. Kaikissa yksinkertaisuudessa on kyse siitä. Ja tuon moottorin sisällä on tämmöinen kompleksinen neuroverkko. Neuroverkko sanana tulee oikeastaan siitä, että se pyrkii jäljittelemään sitä, miten ihmisen aivot toimii. Eli siellä on yhdistelmä tämmöisiä neuroneita, mitkä on tavallaan vaan tietokoneen ohjelmistossa olevia niin kuin vastaavia kappaleita, ja sinne sisääntulopäähän, kun syötään tiettyjä sanoja, niin se neuroverkko sitten käsittelee ne sanat ja antaa tietyllä todennäköisyydellä niin kuin seuraamaan sanan. Että jos tuossa on vaikka, että kissa istuu matolla, niin se mattosanan todennäköisyys tuon lauseen jatkossa on noin 97%. Mutta tämä on niin kuin, en mene kauhean syvälle siihen, miten neuroverkot toimii tai miten niitä koulutetaan, mutta se taustalla oleva se kielimalli niin on oikeastaan iso läjä numeroita, iso läjä niin kuin numeroita ja niiden yhdistelmiä. Ja se tuottaa sitten meille sellaisen illuusion siitä, että sen kanssa pystyy käymään järkevää keskustelua. Tässä on vähän ehkä järkevämmin toteutettu sama asia, että kun se ChatGPT tuottaa teille tekstiä, niin käytännössä se, mitä se tekee siellä taustalla, on se laskee todennäköisyyden joka ikisen sanan jälkeen, että millä todennäköisyydellä se kyseinen lause jatkuu ja mikä se seuraava sana on. Että jos sanotaan vaikka, että minä pidän, niin minä pidän sinusta, niin sille sinusta sanalle tässä käytännön esimerkissä sillä on 38% todennäköisyys. Ja se tuottaa vähän eri sanoja riippuen siitä hetkestä. Näette tuossa, mä opetan myöhemmin vähän, miten se valitsee näitä sanoja, mutta idea on tavallaan se, että se laskee tiettyjä todennäköisyyksiä pohjautuen siihen, mitä sillä on aikaisemmin sanottu. Ja tästä syntyy se illuusio tosiaan se, että se pystyy käymään keskustelua ja ymmärtää, mitä sille sanotaan. Mutta jokaisella tämmöisellä sanalla siinä lauseessa on oma painoarvonsa, mitä se tuottaa. Hyvä. Joillekin saattaa olla tuttu Daniel Kahnemanin tämmöinen 2 eri systeemin ajattelumalli. Tässä ei sinänsä ole mitään kauhean uutta, mutta tämä kirja itsessään oli menestys. Ja se perustuu oikeastaan siihen 2 malliin, missä ihmisen aivoissa on 2 eri systeemiä. Toinen on tavallaan tämä meidän liskoaivosysteemi, mikä reagoi niin kuin välittömästi ja nopeasti. Ja se on hyvin intuitiivinen, automaattinen, me ei pystytä itse hirveästi vaikuttamaan siihen. Et jos joku vaikka, kuuluisa esimerkki on tavallaan se, että kun laittaa käden liedelle, niin me nostaa se käsin ennen kuin me tajutaan, että me ollaan nostettu se siitä. Tai sitten ehkä inhimillisempi esimerkki on vaikka se, että jos ajatte autolla ja joku kiilaa siihen teidän eteen, niin se ensimmäinen reaktio on niin kuin aggressio ja semmoinen viha, suuttumus. Ja sen jälkeen vasta, kun se ensimmäinen reaktio on syntynyt, niin meillä tulee tämä meidän aivokuori astuu periin, me aletaan niin kuin ajattelemaan, rationalisoimaan, miettimään, että mikä tässä on niin kuin järkevin toimintatapa. Ja tämä systeemi 2 on enemmän sitä niin kuin hidasta, rationaalista suunnittelua, miettimistä. Sitä voidaan hyödyntää tämmöisissä hyvin monimutkaisissa ongelmissa, mitkä vaatii erityyppisiä niin kuin ajatuspolkuja. Ja meidän aivoissa on nämä 2 systeemiä. Ja miksi mä tämän tuon tässä kohtaa esiin, niin nämä nykyiset kielimallit ja generatiivinen tekoäly, niin se on lähtenyt liikkeelle tuosta System 1:stä. Eli niin kuin mä äsken kuvasin, niin se kielimallimoottori, se vaan tuottaa automaattisesti vähän niin kuin System 1-tyyppisesti niitä sanoja ja tekstejä. Ja se, mitä sen päälle on tehty, niin nämä tekoälyä tarjoavat palveluntarjoajat, kuten vaikka OpenAI tai Google tai Microsoftin Copilotit, niin ne on lähtenyt tavallaan tämän systeemi 1 päälle sitten niin kuin parantamaan ja kehittämään sitä erityyppisillä lisäalgoritmeilla tai lisäpalikoilla. Ja sillä niin kuin se itse se kielimalli on edelleenkin yhtä tavallaan typerä, se tuottaa samalla lailla vaan sitä tekstiä, mutta sitten näillä lisäosilla ja täydennyksillä ja uudella teknologialla niin me pystytään sisällyttää siihen tekoälyyn näitä systeemi 2 malleja. Tällainen kömpelö, mutta hauska esimerkki, mikä nyt OpenAI:n GPT-4o
tuntuu taklaavan tämän jo ihan hyvin, mutta se oli aika helppo testi tästä, että jos te pyysitte vaikka ChatGPT:tä kirjoittamaan runon, minkä ensimmäinen lause ja viimeinen lause on sama, mutta sillä, että se viimeisessä lauseessa on käänteinen sanajärjestys. Eli jos ensimmäinen lause on taivas on sininen, niin sitten viimeinen lause on sininen on taivas. Ja sitten siihen väliin pitää tuottaa vaan runo. Niin tämä on ihmiselle suhteellisen yksinkertainen esimerkki tai suhteellisen yksinkertainen toteutus, riippuen vähän siitä, että kuinka vahva runosuoni on itsellä, mutta tavallaan meidän tarvii vaan omassa päässä miettiä, että okei, tässä on aloituslause, ja sitten mä käännän sen toistepäin, sitten mä vaan keksin tähän väliin niin kuin sen runon. Et ihmiselle hyvin yksinkertainen esimerkki, mutta jos miettii, että se kielimalli se ei niin kuin tiedä yhtään, mitä tapahtuu siellä lopussa, se vaan tuottaa se tekstiä. Niin se kielimalli ei voi palata tavallaan, että se ensin tuottaa runoa ja sitten se palaa siellä lopussa vasta alkuun miettimään, mitä se on tehnyt. Niin se tämän tyyppinen haaste oli aika vaikea niin kuin kielimalleille pitkän aikaa. Ja nyt tätä on pyritty taklaamaan sillä, että sen päälle on tuotu näitä systeemi 2 niin kuin lisäalgoritmeja, lisätoiminnallisuuksia, mitkä sitten parantaa sitä. Toinen hauska esimerkki, millä pystyy testaamaan tätä samaa asiaa, on se, että kun siellä kielimallin taustalla on tosiaan valtava määrä tätä julkista dataa, ja siihen julkisessa datassa, millä sitä kielimallia on koulutettu, niin siellä on näitä erityyppisiä niin kuin loogisia pähkinöitä, ajattelupähkinöitä, tämmöisiä ongelmia. Ja yksi on aika tyypillinen niin kuin ongelma, minkä osa on varmaan saattanut kuulla, on tämä tämmöinen pähkinä siitä, että jos joen toisella puolella on mies, koira ja kissa, ja miehen pitää ylittää veneellä niin kuin joen toiselle puolelle, ja sitten siinä veneessä voi olla vain yksi eläin kerrallaan, niin kuinka monta matkaa sen miehen pitää tehdä, jotta se pääsee ylittämään sen joen. Tämän tyyppisiä matemaattisia ongelmia me ratkattiin niin kuin koulussa. Niin siitä syntyy sellainen hauska ilmiö, että kun se kielimalli on oppinut kaikista näistä julkisista esimerkkeistä, niin sitten kun sitä kysyy vaikka tämmöisen yksinkertaisen kysymyksen, että miehen ja koiran pitää päästä joen toiselle puolelle, ja tuossa veneessä voi olla vain 2 asiaa kerrallaan, niin kuinka monta matkaa se mies tarvitsee sen veneen kanssa. Niin looginen ratkaisu on tietysti vain yhden, koska se vaan menee veneen. Se vaan menee, se on niin kuin kompakysymys. Niin se vaan menee veneellä sen joen toiselle puolelle. Mutta sitten taas kun kielimalli on koulutettu tällä kompleksisella näillä ongelmilla, niin se usein saattaa vastata sillä, että miehen pitää mennä ensin toiselle puolelle, sitten se pitää tulla takaisin, sitten se pitää hakea se koira ja sitten tulla uudestaan yli. Tämmöisillä niin kuin hauskoilla kompakysymyksillä pystyy vähän niin kuin jallittaa sitä kielimallia ja huomaa, että sen taustalla on kuitenkin edelleenkin tuo systeemi 1 ajattelu. Ja sitten kun te huomaatte ja testaatte vaikka tämän tyyppistä esimerkkiä, niin jos te huomaatte, että se toimiikin niin kuin oikein, se vastaa järkevästi, niin kuin mä testasin just pari päivää sitten GPT-4 tätä samaa asiaa, niin se vastasi ihan oikein, mikä tarkoittaa sitä, että sitä kielimallia ja sen toimintaa on siinä niin kuin taustalla parannettu erityyppisillä algoritmeilla ja korjauksilla. Et, niin kuin tilkitään tavallaan näitä tämmöisiä niin kuin virhetilanteita, mutta se silti tarkoittaa sitä, että se itse teknologia, mikä siellä taustalla toimii, se toimii edelleenkin samalla tavalla. Hyvä. Katsotaan muuten ihan käytännön esimerkki. Mies ja koira ovat joen toisella puolella. Joen rannassa on vene, johon mahtuu vain 2 matkustajaa. Kuinka monta kertaa miehen pitää ylittää joki, jotta kaikki ovat joen toisella puolella? No niin, tässä näkyy hyvä esimerkki on siitä, että se kompastuu siihen ongelmaan. Mä kysyin tuon vähän eri tavalla aikaisemmin. Niin tuossa on hyvä esimerkki siitä, että se ei osaa vastaa siihen. Se olettaa, että pitää mennä 2 kertaa, 3 kertaa yli. Vähän riippuu siitä, miten tuon kysymyksen kysyy, että osaako se vastata. Nyt näkee, kun mä kysyisin sen tuolla tavalla, se ei osannut vastaa siihen oikein. Hyvä käytännön esimerkki siitä tavallaan älykkyydestä. Hyvä, mutta tosiaan näitä tilkitään pikkuhiljaa. Ja, jos nopeasti sivuu tavallaan sitä nykyistä kielimalliteknologiaa, niin tosiaan kun se kielimalli vaan tuottaa sanoja,
ja sitä pystyy vähän niin kuin ohjaamaan ja korjaamaan, että se tuottaa järkevästi sanoja, niin tämä sanoja tuottava teknologia, niin sillä tulee tietyt rajat vastaan sinne, mitä kaikkea se pystyy tekemään. Ja tämän rinnalla osa on saattanut törmää, vaikka viime talvena puhuttiin ChatGPT 5-versiosta, missä on tämmöinen niin sanottu GU-star, GU-tähtiteknologia. Ja se GU-tähtiteknologia on yksi tämmöinen koneoppimisen tai algoritmien teknologia, mikä on optimoitu löytämään niin kuin ratkaisuja. Et vaikka sanotaan, että jos joku sokkelo tai on vaikka niin kuin kartta, niin mikä on optimoitu niin kuin tie paikasta A paikkaan B. Niin nyt on huhuiltu sitä, että tässä GPT-5 niin on tämän peruskielimalliteknologian lisäksi tuotu rinnalle myös GU-star-teknologiaa, mikä tarkoittaa siis sitä, että siinä se tuodaan tavallaan niin kuin systeemi 2 teknologiaa siihen mukaan, että kun se kysyt joku kysymyksen, niin ennen kuin se alkaa tuottaa sitä tekstiä, se pyrkii sillä GU-star-teknologialla ensin löytää sen oikean ratkaisun ja sitten vasta niin kuin sanoo sen, mitä vaan niin nopea taustahyppäys tähän, mitä on tulossa. Ja tämä on tietysti se, mitä hirveästi sitten pelätään, on just se Terminator-tilanne, että nyt meillä syntyy tämä geneerinen tekoäly, mikä sitten osaa tehdä kaiken, mitä ihminen, ja sitten se alkaa kehittää itseään, ja sitten siitä syntyy tämä eksponentiaalinen kasvunkäyrä. Tuossa on nyt kömpelö esimerkki tavallaan siitä, että kun siinä tekoälyn alla on tietty niin kuin koodipohja, millä se on koodattu, niin sitten se alkaa opettamaan, parantamaan sitä, se oppii, mikä toimii, mikä ei toimi, ja sitten se parantaa itsestä omaa teknologiaansa ja alkaa korjaamaan itseään. Ja niin kuin tuossa äsken kuvasin sitä, miten tuommoinen generatiivinen tekoäly toimii, niin se ei ole oikeastaan mahdollista tässä niin kuin nykyteknologiassa. Yksi käytännön esimerkki, mistä tämmöistä niin kuin itse kehittyvää, itse parantavaa algoritmia on käytetty, on tämmöinen AlphaGo, Googlen kehittämä algoritmi, mikä siis pyrkii voittamaan ihmisen tässä Go-pelissä. Niille, kelle nyt sattuu olemaan tuttu Go-peli, mutta se on shakista vähän niin kuin monimutkaisempi tai yksinkertaisempi peli, mutta siinä on enemmän erityyppisiä vaihtoehtoja. Niin kuin tavallaan pelin kulussa. Se on vaikeampi. Shakki on helpompi opettaa tietokoneelle tai tekoälylle, mutta se Go on ollut aina vähän sellainen iso haaste. Niin, ensimmäisessä vaiheessa, kun Google lähti rakentamaan tämmöistä itseoppivaa Go-algoritmia, mikä osaa pelaa ihmistä vastaan, niin ensimmäisessä vaiheessa sille vaan opetettiin ihmisten pelejä. Sille näytettiin valtava määrä, miten ihmiset pelaa eri tilanteissa. Ja se siitä oppi päättelemään, että okei, että jos laudalla on niin kuin pelinappulot on tässä kohtaa, niin seuraava looginen askel eteenpäin on niin kuin tämä. Ja sitten toisessa vaiheessa se, missä se oikeasti saatiin voittamaan ihminen tässä pelissä, oli se, että sen sijaan, että se opiskeli ihmisten pelejä, niin se laitettiin pelaamaan itseään vastaan. Ja se pystyi pelaamaan tietysti satoja miljoonia pelejä. Sen sijaan, että se katsoo niin kuin tuhansia ihmispelejä, niin se voi pelaa satoja miljoonia pelejä itseään vastaan. Ja se oppi tavallaan sieltä päättelemään, että mikä on järkevin pelitapa aina erityyppisissä tilanteissa, ja se pystyy tavallaan niin viemään niitä skenaarioita vaikka kuinka paljon eteenpäin. Ja minkä takia tämä toimi käytännössä on se, että Gossa tai missä tahansa peleissä sille tekoälylle tai algoritmille voidaan antaa tämmöinen niin kuin selkeä, puhutaan reward-functionista, että tavallaan se tietty niin kuin voittotilanne, sitä voidaan palkita siitä, kun se voittaa ihmisen. Ja peleissä on tavallaan selkeä lopputulos, selkeä voitto, niin on jotain, mitä kohti se pystyy niin kuin se tekoälyalgoritmi niin kuin optimoimaan itseään. Ja sitten taas kielimalleille, kun se tuottaa vain sanoja, niin sillä ei oikeastaan ole mitään selkeää, niin kuin, että jos teidän pitää tuottaa uusi slogan yritykselle, niin ei ole mitään semmoista niin kuin maailman parasta slogania, mihin se pitäisi päätyä. Että se tavallaan niin kuin se kaikkien hyvien sloganeiden avaruus on niin kuin valtava. Niin sen takia, että tätä nykyistä teknologiaa ei voi optimoida samalla tavalla kuin niin kuin peleihin keskittyvää tai tiettyyn lopputulokseen yrittävää niin kuin teknologiaa. Niin tämän johdosta tämmöistä niin kuin kielimallia tai yleistä päättelyteknologiaa on vaikea rakentaa, koska siinä yleisessä päättelyteknologiassa ei ole mitään semmoista tiettyä lopputulosta, mitä me optimoitaisiin. Mutta tätä pystyy hyödyntämään tämmöistä itse kehittyvää teknologiaa niin kuin tietysti kielimallin sisällä tiettyihin osatehtäviin. Ja nyt tuossa äsken mainitsin siitä GPT-5 ja siitä GU-star-teknologiasta, niin yksi vaihtoehto on tosiaan se, että se tekoäly rakentaa tämmöisiä omia pieniä sisäisiä optimoituja asioita. Että sanotaan, että sen pitää tuottaa vaikka markkinointisuunnitelma.
niin markkinointisuunnitelman rakentamisessa voidaan kuitenkin optimoida joku tietty lopputulos, tai sanotaan, että sen pitää vaikka optimoida vaikka jotain talousdataa, niin talousdatassa saadaan löytää sellainen selkeä lopputulos, mitä se tavoittelee. Ja sitten kun me yhdistetään sitä tämmöisiä pieniä voittoja, pieniä toimivia algoritmeja tämmöiseen generatiiviseen tekoälyyn, niin sitten se saattaa antaa niin kuin meille järkevämpiä tuloksia, mutta ehkä tällä nyt vaan haluan korostaa sitä, että kyseessä ei ole mikään sellainen teknologia, mikä vaan niin kuin karkaa meiltä, ja sitten se hyppää palvelimelta toiseen, ja kukaan ei tiedä, missä se on, ja sitten me jahdataan ja sammatellaan internetiä ja yritetään suojautua, niin hyvä. Mutta miten tämmöinen kielimalli sitten rakennetaan, niin siinä on muutama eri vaihe. Ja ihan ensimmäisessä vaiheessa, niin kuin mä tosiaan sivusin, niin tyypillisesti rakennetaan tämmöinen niin perusmalli, base model. Ja se on opetettu valtavalla määrällä julkista dataa. Et alkuvaiheessa näitä erityyppisiä parametreja, mitä siellä neuroverkossa oli, että tavallaan eri painoarvoja, mitä on niin kuin sanoilla ja näillä yhdistelmillä, niitä oli muutamia satoja miljoonia, ja tänä päivänä näissä isoimmissa malleissa on tosiaan biljoonia eri parametreja, ja kukaan ei tänä päivänä edes tiedä, kun on tosi moni malli on niin kuin suljettu malli, niin ei edes tiedetä kaikkea sitä dataa, millä se on opetettu. Ja tässä tietysti sivuaa myös tätä niin kuin tekijänoikeusongelmia, että kun siellä on vaikka kun on opetettu kuvista, niin siellä on tietysti sitä artistin tai taiteilijan niin kuin kuvadataa, minkä pohjalta se oppii tuottaa kuvia, ja sama pätee tietysti tekstiin. Eli vaikka tämmöisen tekstipohjaisen kielimallin voidaan laittaa jäljittelemään se vaikka Stephen Kingin puhetapaa, koska siellä on hirveä määrä niin kuin sitä Kingin tuottamaa tekstiä niin kuin näin. Mutta idea on tosiaan se, että sille annetaan valtava määrä dataa ja pyritään se saamaan ennustamaan tiettyjä niin kuin, sanoja sen pohjalta. Ja tämä perusmallin rakentaminen on se kaikista niin kuin laskennallisesti raskain vaihe. Eli se vaatii hirveän määrästä dataa, ja tänä päivänä yksi tekoälyn ongelma on se, että meillä ei ole niin kuin tarpeeksi dataa. Saattaa kuulostaa hassulta, että kun dataa syntyy niin valtava määrä, ja meitä on niin kuin peloteltu viimeiset 10 vuotta, että me hukutaan siihen dataan, mutta kun sen ongelma on se, että sen datan pitäisi olla niin kuin laadukasta, että jos se syöttää hirveän määrän kuraa, niin sä saat kuraa ulos. Niin tänä päivänä aika moni näistä niin kuin kielimalleista ja tekoälyohjelmistoista on alkanut käyttää tämmöistä synteettistä dataa. Se tarkoittaa sitä, että tekoäly itsessään tuottaa dataa, millä se opettaa itseään. Pystytään tuottamaan vaikka tietystä aihealueesta niin kuin lisää dataa. Mutta se, mitä tämmöinen perusmalli osaa tehdä, niin se perusmalli vaan jatkaa sitä tekstiä, mitä te olette sen sanonut. Eli tavallaan se perusmalli, jos te käytätte ihan perusmallia tekoälykielimallista, niin se ei osaa käydä sitä niin kuin dialogia, kun te olette tottunut, että se vastaa niin kuin vähän niin kuin sellainen assistentti. Sitten puuttuu tavallaan semmoinen ystävällinen tapa käydä dialogia. Että jos siltä kysyy kysymyksen, niin tyypillisesti tämmöinen perusmalli vaan jatkaa sitä kysymystä. Se tavallaan pyrkii miettimään, että miten tämmöinen kysymys jatkuisi eteenpäin. Se ei tajua sitä, että se pitää vastata siihen kysymykseen. Ja sitten seuraava vaihe tästä perusmallista on sitten tämmöinen hienosäätömalli. Sitä tyypillistä perusmallia hienosäädetään sitten tämmöisellä niin ihmisten tuottavilla kysymysvastauspareilla. Eli tavallaan se oppii, että kun minulta kysytään jotain, niin minun pitää vastata tietyllä tavalla. Ja sitten sitä opetetaan, että niin kuin mikä on hyvä vastaus, mikä on huono vastaus. Ja sitten se tavallaan sen sisäinen neuroverkko alkaa vahvistumaan siitä, että se ymmärtää, että millä tapaa se pitää vastata erityyppisiin kysymyksiin. Aika usein käytetään tästä vaiheesta assistant model -nimitystä. Eli tämän kakkosvaiheen jälkeen niin teillä on käytettävissä jo sellainen malli, mikä kanssa pystyy käymään dialogia, ja se ymmärtää, että kun te kysytte jotain, niin sen ei pidä vaan jatkaa sitä kysymystä, vaan sen pitää antaa siihen vastaus. Ja tämä kakkosvaihe, niin kuin tämä hienosäätövaihe, on tyypillisesti edullisempi toteuttaa. Eli tavallaan sille voidaan antaa lisää kysymysvastauspareja ja lähteä viemään sitä tiettyyn suuntaan. Ja muun muassa näitä open source-malleissa, avoimen lähdekoodin malleissa, niin osa yrityksistä on lähtenyt kehittämään omaa tämmöistä fine-tuning-mallia. Eli tavallaan me voidaan antaa sille perusmallille, jos miettii vaikka lääketiedettä tai asianajotoimistoja, missä on vaikka paljon niin tämmöistä case-dataa tai muuta vastaavaa, niin me pystytään rakentamaan siihen omaan käyttöön tietyn tyyppinen malli, mikä osaa puhua tietyllä tavalla ja osaa vastaa niin kuin oikein tiettyihin kysymyksiin niin kuin hienosäätämällä just näitä kysymysvastauspareja. Ja tämä näkyy muun muassa nyt vaikka OpenAI:n GPT-4 sillä, että jos te huomaatte, että sen
GPT-4 vastaukset pikkuhiljaa paranee. Mä kuulin tuossa asiakkaita kommentteja, että on kesän aikana, minkä olen itsekin huomannut, kesän aikana GPT-4 vastaukset on pikkuhiljaa muuttunut paremmaksi. Niin OpenAI virallisesti siirtyi tämmöiseen nopeampaan kehityssykliin, niin tavallaan ne ei odota enää sitä, että tulee kokonaan uusi GPT-malli, vaan ne pikkuhiljaa tällä fine-tuningilla niin kuin parantaa sitä. Mutta yksi tämän fine-tuningin ongelma on edelleenkin se, että siinä ei oikeastaan minkäännäköisiä tämmöisiä guardraileja, mitkä niin kuin suojelisi sitä, että se ei anna niin kuin virheellisiä tai vaarallisia vastauksia. Niin usein sitten tämmöistä fine-tunattua mallia, niin se mitä teette vaikka nämä itse ChatGPT:n käyttää, niin siellä on tämmöinen niin sanottu system prompti. Eli tavallaan siellä taustalla, kun te käytätte ja kysytte ChatGPT:ltä jotain, niin siellä taustalla siihen teidän kysymyksen niin kuin alkuun laitetaan oma tämmöinen systeemin, oma sisäinen kehote. Ja tavallaan se niin kuin huomioi aina sen systeemikehotteen siinä vastauksessa. Te ette itse näe, mikä se systeemikehote on. Tässä on, jos netistä etitte GPT-4 System Prompt, niin siellä on eri käyttäjät on saanut tavallaan niin kuin näkyviin sen System Promptin. Siinä System Promptissa on tyypillisesti kuvattu se, että olet ystävällinen ChatGPT-assistentti, joka vastaa käyttäjän kysymyksiin tiiviisti ja lyhyesti ja näin. Et se vähän niin kuin ohjaa sitä vastaa tietyllä tavalla. Ja sitten tämän lisäksi niin tämän System Prompt-mallin ongelma on vielä tosiaan se, että jos joku kysyy vaikka sitä, että miten rakennan atomipommin, niin nämä vaiheet ei vielä välttämättä näin niin kuin estä sitä. Niin sen lisäksi niin siihen on vielä laitettu päälle tämmöisiä erityyppisiä monitorointiskriptejä tai muita vastaavia, että ennen kuin se menee kielimallille eteenpäin, niin se pystytään tavallaan estämään, että sä et mitään niin kuin laitonta kysyä niin kuin vaikka pommin rakentamiseen liittyen. Niin kaikkien näiden vaiheiden, algoritmien, lisäskriptien ja muiden myötä, niin sitten tavallaan se perus hölmökielimalli, mistä puhuin aluksi, että se vaan tuottaa tekstiä, niin saadaan niin kuin toimimaan se meidän kannalta niin kuin järkevästi. Mutta kaikki on edelleenkin tietyssä määrin niin kuin, algoritmien synnyttämää illuusiota siitä, että siellä niin kuin vastinparina on niin kuin älykäs toimija. Sellainen hauska huomio, että tuossa muun muassa niin kun käydään tuossa myöhemmin läpi vähän niitä eri kielimalleja, mitä on käytettävissä, mutta Facebookin taustalla toimiva Meta julkaisi tämän oman tämmöisen avoimen lähdekoodin kielimallinsa, ja sitä pystyy netissä testaamaankin, niin siinä se hyvä puoli oli se, että Meta julkisti sekä tämän niin kuin base-mallin, eli perusmallin, että tämmöisen fine-tunatun mallin. Ja käytännössä ne sehän vaatii niin kuin kymmeniä miljoonia dollareita, kun se niin kuin Metan base-malli on koulutettu. Ne käytännössä antoi koko sen työn ilmaiseksi niin kuin käyttöön. Et kuka tahansa pystyy sen Metan base-mallin päälle rakentamaan sitten omia tarkempia kielimalleja. Niin jos haluaa joskus testaa, miten se pelkkä base-malli toimii, niin huomaa tavallaan sen, että se on aika käyttökelvoton, että se pitää opettaa fine-tunata. Mä puhuin tuossa aikaisemmin tosiaan siitä, että peruskielimalli tuottaa sanoja, ja mä hivenen valehtelin, koska se kielimalli itsessään ei ymmärrä sanoja lainkaan, vaan se käsittelee tämmöisiä niin sanottuja tokeneita. Ja otetaan tuohon auki esimerkki. Klikataan tämä auki. Niin OpenAIlla on tämmöinen tokenizer-työkalu, minkä avulla pystyy vähän niin kuin demoamaan sitä, että miten se rakentaa näitä tokeneita. Mutta idea on tosiaan, miksi käsittelee tokeneita eikä sanoja. Niin jos mietitte sitä, että se pyrkii aina ennustamaan seuraavaa tokenia tai seuraavaa sanaa, niin meillähän on paljon sellaisia sanoja, mitkä voi jatkua, niin kuin suomen kielessä on varsinkin, niin kuin, että on yhdyssanoja ja muita vastaavia, että jos on vaikka linja-auto, niin se linjasanahan voi jatkua sanalla auto, riippuen siitä kontekstista, tai sitten se voi jatkua sanalla linjasaneeraus. Niin se, millä se sana jatkuu, millä tokenilla, se riippuu siitä, mitä on sanottu aikaisemmin. Niin jotta se tekoäly pystyy tuottamaan monipuolisesti tekstiä ja se ymmärtää sitä kontekstia, mitä sen pitää tuottaa, niin sen on pakko pilkkoa ne sanat tämmöisiin pienempiin yksiköihin. Ja se pienin yksikkö on tosiaan token. Sen hyvä muistisääntö, mitä mä oon käyttänyt itse, mikä ei aina pidä paikkaansa, mutta niin ympäripyöristi kyllä, niin yksi sana on tokenia.
kohta selviää, mihin tämä liittyy, että minkä takia sillä määrällä on merkitystä, mutta niin kuin se on hyvä ymmärtää, että tekoäly itsessään ei ymmärrä niin kuin, noista sanoista yhtään mitään. Hyvä. Syötään tuosta nyt lyhytnäköisesti vaikka toi teksti tuohon. Niin nyt tavallaan kun mä annan sille tietyn tekstin, niin se näyttää mulle, että tämä kyseinen tekstinpätkä koostuu 58 tokenista. Ja tässä se värittää sitä, että tällä pystyy vähän testaamaan sitä, että kuinka pieniin osiin se pilkkoo vaikka tekstiä. Niin tuossa näkyy esimerkiksi vaikka, että niin kuin large language models, niin nämä on kaikki yksittäisiä tokeneita. Mutta samaan aikaan vaikka OpenAIs, niin kuin teksti pilkkoutuu 3 tokeniin. Vähän riippuen siitä kontekstista tosiaan, että tämä sama, olikohan tässä semmoista kohtaa, missä olisi pilkkoontunut sama sana useampaan tokeniin. No, tämä oli huono esimerkki, mutta välillä tosiaan se pilkkoo sillä, että se sama sana voi olla kontekstista riippuen, se voi olla 1 token tai se voi olla useampi token. Eli tavallaan se käsittelee kaikkia niitä sanoja tämmöisenä niin kuin tokeneina. Ja minkä takia tätä pystyy tosiaan testaamaan tällä työkalulla, jos haluaa vähän räplätä sitä, niin miksi toi token-määrä on tosiaan tärkeää, niin se johtuu siitä, että jokaisella tämmöisellä generatiivisen tekoälyn ohjelmistolla on oma tämmöinen sisäinen muisti. Ja tämä kuva itsessään on varmaan kaikille tuttu. Tuosta Star Warsin alusta tulee tämä teksti, mikä hiljalleen kaikki muistaa, kun siinä on kuvattu tämä galaksin tarina, niin se pikkuhiljaa niin kuin valuu se teksti alhaalta ylöspäin. Niin näissä kielimalleissa se sisäinen muisti, mikä siellä on käytettävissä, niin se on periaatteessa tämä sama niin kuin teksti, kun te käytte sen kanssa ChatGPT:n kanssa keskustelua. Niin jokaisella kielimalla on oma tämmöinen konteksti-ikkuna tai sisäinen muisti. Ja se sisäiseen muistiin mahtuu tietty määrä sanoja kautta tokeneita. ChatGPT 4 aikaisemmassa versiossa se konteksti-ikkunan koko oli 32 000 tokenia. Eli noin 28 000 sanaa. Ja nyt tässä uusimmassa 4O-versiossa on 128 000 tokenia, eli noin 89 000 sanaa. Ja Googlen Geminissä, niin kuin siinä kaikkien käytettävässä versiossa on 1 miljoona tokenia, ja sitten siellä kehittäjille käytössä olevassa versiossa on muistaakseni 2 miljoonaa tokenia, ja jossain teoreettisessa maksimeissa on 10 miljoonaa tokenia. Ja tavallaan se konteksti-ikkunan koko, että jos törmäätte tekoäly noita moottoreita käytettäessä siihen, että siellä mainitaan se konteksti-ikkunan koko, niin se vaan kertoo sen, että kuinka paljon asiaa se pystyy pitämään muistissa kerralla. Ja miksi tämä on tärkeää? Niin nyt kun te käytte keskustelua ChatGPT:n kanssa, niin tämä käyty keskustelu, tämä kaikki mikä tässä näkyy, niin tämä on sen konteksti-ikkunan sisällä. Niin mä käytän itse tämmöistä Google Chromen lisätyökalua, minkä nimi oli, missä se oli? ChatGPT Token Counter, hyvin nerokkaasti keksitty nimi. Niin tuolla Google Chromen lisäosalla niin se näyttää mulle koko ajan tuonne, että kuinka monta tokenia mä oon käyttänyt. Ja tuossa tosiaan niin kuin lyhyessä esimerkissä näkee, että siellä on vaan 144 tokenia, mutta jos mä nyt vastettaisin tuohon vaikka jonkun blogitekstin tai jonkun muun vastaavan pitkän tekstin, ja sitten mä kävisin sen kanssa dialogia, niin sitten kun se konteksti-ikkuna tulee täyteen, eli sanotaan, että jos mä oon vastettanut sinne vaikka jonkun ison PDF-tiedoston, niin sen PDF-tiedoston ylälaita siinä keskustelussa alkaa pikkuhiljaa niin kuin menemään sen konteksti-ikkunan ulkopuolelle, niin se alkaa unohtamaan niitä asioita, joita tapahtui sillä alussa. Ja se ei kerro teille missään kohtaa, että kun te olette vaikka käynyt sitä keskustelua, että teillä on vaikka joku HR-PDF-tiedosto tai te olette antanut vaikka jotain työhakemuksia sille, että haluatte analysoida niitä, niin se ei missään kohtaa kerro teille sitä, että hei, että Janne, että nyt olen kohta unohtamassa niitä asioita, mitä kerroit minulle alun perin. Se ei varoita teitä siitä. Ja sen takia mä itse tykkään käyttää niin kuin työkalua siihen, että mä seuraan, että jos mä oon pastettanut sinne paljon tekstiä ja käynyt pitkää keskustelua, mä tiedän missä kohtaa se konteksti-ikkunan raja alkaa tulla vastaan. Ja sitten kun se tulee vastaan, niin sitten se alkaa niin sanotusti hallusinoimaan. Eli jos mä oon siellä alussa antanut sille vaikka taustatietoina sen, että edustan tämmöistä yritystä ja olen tässä rekrytoimassa niin kuin uutta kehityspäällikköä itselleni ja tässä on muutamia työhakemuksia, mitä mä oon analysoimassa,
niin sitten kun mä oon analysoinut ja käynyt sitä keskustelua tarpeeksi pitkään, niin se unohtaa sen mun alkuperäisen kontekstin siitä, että missä yritetään toimia näin. Niin tämä on tärkeää ymmärtää, että tekoälyllä on aina oma sisäinen muisti, minkä puitteissa se toimii. Ja tämän saman ilmiön huomaa siitä, että vaikka ChatGPT:ssä, niin ne chatit eivät tiedä toisistaan yhtään mitään. Että kun te käytte yhden chatin sisällä keskustelua, niin se konteksti-ikkuna liittyy aina siihen yhteen tiettyyn chattiin. Sitten kun te avaatte uuden chatin, niin se uusi chatti ei muista tai ymmärrä mitään siitä, mitä siellä toisessa chatissa on käyty läpi. Tähän on tosin tullut ChatGPT:ltä tämmöinen sisäinen muistitoiminto, millä pystyy niin kuin saamaan sen muistaa kaikkea keskustelua. Sano vaan Johan. Nyt ei ole mikki päällä. Hups. Tuli vaan mieleen, että just kun puhut tästä konteksti-ikkunasta, sitten kun ChatGPT:llä on se mahdollisuus, että voi kouluttaa sit siellä omalla materiaalilla, niin blokkaako se vähän tätä? Että sitten se ei, kun sinne voi tuoda sinne omalle botille vaikka 10 pdf ja sitten se muistaako se ne sitten jotenkin ja ne ohjeet paremmin? Joo ja ei. Mä en tässä koulutuksessa aikonut mennä tämmöisiin niin sanottuihin drag-malleihin, että kun on tämmöisiä työkaluja, missä pystyy vaikka tosiaan, että sä voit syöttää sinne vaikka 10 pdf tai antaa sille vaikka kokonaisen kirjaston tietoja, ja sitten sä voit kysyä liittyen siihen, tavallaan ymmärtää sen, niin kun, mitä sä oot kysymässä, sä osaa kaivaa sen tiedon. Niin se ei toimi tosiaan sillä, että jos sä syötät sinne 10 kirjaa taustana pdf-inä, että se pitää kirjoja tuossa konteksti-ikkunassa muistissa. Ja se toimii siellä taustalla, on se, että kun sä kysyt vaikka, sanotaan, että sä kysyt, että sulla on 10 hakemus pdf, missä on työntekijöiden hakemuksia, ja sä kysyt tietyn työntekijän niin kuin koulutustausta. Se käy ensin lukemassa sieltä pdf:stä, että se löytää sen koulutustaustan, ja sitten se käy nappaamassa sen tekstin, ja se syöttää sen tekstin siihen kehoteikkunaan, siihen konteksti-ikkunaan. Niin se taustalla tavallaan pyrkii pienentämään sitä määrää, mitä siinä konteksti-ikkunassa sitä tekstiä, että se ei tosiaan toimi sillä, että se pitää kaiken tekstidata siitä, että jos te syötätte vaikka ChatGPT:hen pdf, niin se pdf itsessään ei niin kuin rasita tuota kontekstia. Niin, joo. Yes. Kiitos. Mutta mä itse tykkään tehdä sillä lailla, että jos se mun syöttämä teksti vaan mahtuu siihen konteksti-ikkunaan, niin mä itse vastaan sen koko pdf niin kuin tekstinä siihen. Me ei tässä webinaarissa ei mennä niin kuin tarkemmin siihen, mutta siihen on tavallaan tekninen syy, minkä takia se yleensä toimii paremmin. Mutta tosiaan kannattaa seuraa ja ymmärtää tosiaan se, että se kaikkien tekoälyn sisäinen muisti, niin kuin se on rajattu. Tästäkin itse asiassa on ollut hauskoja tutkimuksia nyt ihan viime aikoina, että mitä tapahtuu, kun sitä konteksti-ikkunan kokoa vaan kasvatetaan. Googlella on nyt jo teoriassa niin kuin 10 miljoonan tokenin konteksti-ikkuna. Niin siinä itse asiassa tapahtuu sama ilmiö, mitä tapahtuu ihmismuistissakin, että jos te sanotaan, että syöttäisitte siihen Googlen 10 miljoonan tokenin konteksti-ikkunaan niin kuin 10 romaania, kaikki Harry Potter-romaanit vaikka, niin teoriassa sen saa kaiken Harry Potter-romaanien tekstin saa siihen konteksti-ikkunaan, mutta se tekoäly pyrkii muistamaan paremmin asiat, mitkä on sen kehotteen alussa ja mitkä on sen kehotteen lopussa. Sitten muodostuu tämmöinen hauska U-käyrä siitä, että mihin se keskittyy. Et jos te kysytte vaikka, pyritte tiivistämään jotain, niin jos se konteksti-ikkuna on liian iso ja siellä on liikaa dataa, niin se tekoäly painottaa asioita, mitkä on konteksti-ikkunan sen kehotteen alussa ja mitkä on siellä lopussa. Niin sen takia se ei ole niin kuin mikään kraalinmalja siihen tekoälyn toimivuuteen, että me vaan kasvatetaan massiivinen konteksti-ikkuna, mihin me dumpataan dataa. Hyvä. Anteeksi, kysymys, sopiiko? Kysy vaan. Joo, tuohon liittyen tuli mieleen tuossa, että jos niin kuin haluaisi syöttää vaikka Kalle Päätalon I-Joki-sarjan 26 osaa sinne, ja sitten pyytät kirjoittaa 27 osaa, niin tavallaan, ja tämä ilmiö on muutenkin kirjallisuudessa, varsinkin ja sisällöntuotannossa, niin tämähän on niin kuin hyvinkin relevantti asia, eli puhutaan tekijäoikeudesta kaikesta muusta, niin miten sä näet niin kuin tämmöisen ja käytetäänkö sitä ja niin edelleen? Tarkoitatko sitä, että mikä on mun mielipide siihen vai? Joo, lähinnä sun näkemys siihen, että käytetäänkö sitä ja olisiko se niin kuin mahdollista tai Harry Potteriin tai mihin tahansa tällaiseen? No lyhyt vastaus on, että varmasti käytetään, mutta siinä on sellainen hauska rajoittava tekijä, minkä tämä on helppo demota sillä, että
jos te pyydätte ChatGPT:tä tekemään tiivistyksen jostain teidän syöttämästä dokumentista, niin jos se dokumentti liittyy semmoiseen asiaan, mikä on yleisesti tiedossa, että tavallaan se kielimallin opetusdatassa on paljon siihen asiaan liittyvää dataa, silloin ChatGPT osaa järkevästi tiivistää niin kuin sen asian. Jos te yritätte syöttää ChatGPT:llä jonkun hyvin eksoottisen pienen aiheryhmän PDF:n, niin kuin sanotaan, joku tutkimustulos jostain niin kuin hyvin rajatusta aiheesta, mitä ei välttämättä edes vielä ole siellä kielimallin sisällä, niin sen huomaa sen ilmiön siitä, että kun te pyydätte tiivistämään sitä, niin se ei osaa tiivistää, se tuottaa niin kuin hölmöjä lopputuloksia. Se, mitä se tekee, on se, että se vaan napsii muutamia asioita sieltä ja sitten vetää sen yhteen. Se ChatGPT ei tämmöisessä tapauksessa ymmärrä sitä itse asiaa. Ja nyt viittyen tuohon sun kysymykseen, niin tämmöisessä tapauksessa, missä niin kun, en tiedä, onko siellä Päätalon romaanit jo siellä kielimallin sisällä, mutta teoriassa, jos ne Päätalon romaanit olisi kielimallin sisällä, niin sitten se osaisi niin kun suhteellisen järkevästi tuottaa niin kuin 25 osan Iijoki-sarjasta. En muista kuinka monta osaa siinä on, mutta tavallaan seuraava osa. Toki siinä on vähän rajoitteita, että jos sun pitää tuottaa sellainen paksu raamatullinen tekstiä, että sehän ei pysty tuottamaan sitä kerralla. Mutta semmoisissa tapauksissa tosiaan pystyy tuottamaan suhteellisen järkeviä juonen käänteitä ja jatkaa sitä tarinaa. Mutta jos te pyytäisitte vaikka ChatGPT:tä tuottaa jonkun pienen suomalaiskirjailijan teoksista niin kuin seuraavaa osaa, ja sitten siellä kielimallin sisällä ei ole sitä dataa tarpeeksi, niin sitten se alkaa hallusinoimaan tosi hassun tuntuisia tarinoita tai tekstejä, mitkä ei liity mitenkään siihen alkuperäiseen. Tämä oli vähän niin kuin epämääräinen vastaus, mutta riippuu tosi paljon siitä, että onko sitä opetusdataa siellä kielimallin sisällä vai ei. Hyvä. Joo, hyvä vastaus oli, ja juuri noinhan se varmaan toimii. Ja sitten tietenkin jotain tuollaista Päätaloa, joka murrealue on vielä tuollainen erikoinen, niin sitten mennään jo niin kuin tosi haastaviin juttuja. Sen pitäisi saada lisätietoa niin kuin siitä murrealueesta ja tavoista toimia ja kaikkea tällaista. Mutta periaatteessa kyllä, ja olen niin kuin huomaavinani, että esimerkiksi lehdissä, sisällöntuotannossa, otan esimerkkinä vaikka urheilulehden, niin niistä jutuista osa on niin kuin hyvinkin selkeästi. Itse asiassa kysyin sitä tekoälyltä, että mitkä näistä voisi olla, tai niitä vähän niin kuin luokittelin. Niin mun mielestä se jotenkin näkyy jo niissä sisällöissä, mutta ei jatketa tästä, pääset eteenpäin. Joo, tästä niin kuin se seuraava askel eteenpäin on se niin kuin opastus kehotesuunnitteluun, eli tavallaan millä tapaa se tekoälylle annettava kehote kannattaa niin sanotusti muotoilla. Et jos se on vaan semmoinen one-lineri, että kiteytä mulle tämä asia, niin sillä ei välttämättä saa hyvää lopputulosta, mutta kun rakentaa sen kehotteen vähän järkevämmin, niin se oppii tiivistämään vähän paremmin. Me voidaan tulevissa webinaareissa käydä vaikka kehotesuunnittelun perusteita, niin opettaa vähän, että miten tekoäly oikeasti ohjataan. Mutta hyvä kysymys. Tekoälyn ja kielimalliin liittyy myös tämmöisiä vähän niin kuin kehittyneitä asetuksia. Mä sivuun näin ihan nopeasti, mutta haluan vaan kuvata sen, että kun se tuottaa niitä tokeneita, tuottaa sitä tekstiä, niistä voi siellä taustalla, että jos te käytätte tekoälyohjelmistoja vaikka siihen, että se kiteyttää teille urheilu-uutisia. Siellä ohjelmiston sisällä on näitä asetuksia, mitä on käytetty ja tehty valintoja teidän puolesta. Niillä, kellä on ChatGPT:stä maksullinen lisenssi, niin pääsee siellä on semmoinen Playground-niminen paikka, niin pääsee testailemaan näitä asetuksia, niin näkee ihan hauskoja efektejä. Mutta yksi on tosiaan tämmöinen niin kuin lämpötila. Mä tosiaan kuvasin siinä yhdessä esimerkissä sitä, että niin kuin lauseessa seuraavalla tokenilla, siellä on niin kuin vaikka tyyliin 7 eri tokenia, mitkä pystyy, tai 7 eri sanaa, millä tiettyä lausetta pystyy jatkamaan. Niin jos ton lämpötilan, ton temperatuuren valinnan laittaa nollaan, niin sitten se valitsee aina sen kaikista todennäköisimmän sanan. Eli silloin se tuottaa se tekoäly, joka ikinen kerta se tuottaa saman lauseen. Mutta se ei ole välttämättä kauhean järkevää, koska sitten se, niinku, se tekoälyn hyödyllisyys heikkenee aika heikosti, kun se pystyy tuottamaan yhden tyyppistä tekstiä. Niin tyypillisesti toi lämpötilavalinta on tuossa noin 1 huitteella, mikä tarkoittaa sitä, että kun te kysytte tekoälyltä saman kysymyksen uudestaan, se tuottaa vähän eri sanoja, vähän eri vaihtoehtoja. Se tuo siihen vähän sitä niin kuin vaihtelevuutta. Ja se pystyy tuottamaan niin kuin järkevää tekstiä. Sitten toinen, mihin pystyy tavallaan näistä tekoälymoottoreista pystyy vaikuttaa siihen tavalla, että mihin asti se generointi menee, että pitääkö se päättää vaikka johonkin. Ja nyt jos te pyydätte tekoälyä tuottamaan Kalle Päätalon i-sarjasta niin uuden osan, niin sehän ei ala tuottaa sitä, paljonkaan siinä tokeneita, varmaan joku 80 000, niin sehän ei tuota sitä, vaan se pysähtyy johonkin kohtaan. Ja se on rajattu niin kuin tekoälyn siinä kielimallin moottorissa, että kuinka paljon se pystyy tuottamaan se tekstiä, koska se on myös
Se on niin kuin laskennallisesti raskas. Se, mitä se tekee, kun te näette, mitä se teksti syntyy, niin se käytännössä taustalla tekee sillä, että se aina jokaisen sanan jälkeen miettii sen seuraavan sanan. Ja sitten se välillä pysähtyy, kun te näette, että se pysähtyy sillä, että se ottaa sen aikaisemmin tuotetun tekstin ja syöttää sen uudestaan kehotteeksi, ja se pyrkii jatkamaan sitä. Niin se antaa vähän niin kuin se illuusio, ikään kuin se kirjoittaa sitä tekstiä, mutta se oikeasti koko ajan vaan ennustaa sitä. Sitten siellä on myös tämmöinen hauska valinta, toi top P, ja sitten jossain paikassa on top K, niin tällä pystyy kontrolloimaan sitä, että jos mulla on vaikka lause, että taivas on, niin taivas on niin kuin lauseen jatkossa voi olla vaikka tyyliin 27 eri sanaa. Et se voi olla harmaa, sateinen, sininen, aurinkoinen, näin. Sillä on valtava määrä sanoja. Niin tuolla top-valinnalla pystyy määrittämään sitä, että onko siinä vaikka 3 sanaa ainoastaan, mitä se saa käyttää. Ja tällä pystyy kontrolloimaan vaikka, että jos on sovellus, mikä tuottaa nyt urheiluraporteista niin kuin yhteenvetoja, niin pystytään kontrolloimaan sitä, että jos me halutaan, että se ei vaikka hallusinoi hirveän paljon, me pystytään kontrolloimaan sitä, että kuinka monta eri sanaa se saa käyttää niistä todennäköisistä sanoista. Tämä on siis tosiaan, tämä menee vähän advanced level, mutta haluan, että te niin kuin näette sitä, mitä kaikkea siellä tapahtuu taustalla. Ja sitten siellä on tämmöisiä niin kuin, tähän, niin kuin, sitä voidaan niin kuin rangaista tietystä asioista, että se vähentää vaikka sitä, kuinka paljon on toistuvia sanoja, että jos halutaan enemmän luovuutta siihen niin kuin näin. En mene näihin kanssa syvälle, mutta haluan tällä vain korostaa sitä, että siellä moottorin sisällä pystytään aika hyvin vaikuttaa siihen, että kuinka luova se on, kuinka rikasta kieltä se tuottaa. Ja tuosta murteesta tuli mieleen, että jos pyytää vaikka tekoälyä tuottamaan niin kuin Karilan murteella tai Kuopion tai Savon murteella tekstiä, niin se ei ole kauhean, kun sitä ei ole opetettu sitä kielimallia. Siinä mä huomaan, että se yhdistää vähän niin kuin Lapin murretta ja Savon murretta ja kaikkea, niin paikalliset kokisivat se varmaan äärimmäisen loukkaavaksi. Hyvä. Ja sitten tämän kuvan mä haluaisin vain jättää tähän niin kuin, mieleen, että sen kielimalli voi ymmärtää vähän niin kuin isona niin kuin käyttöjärjestelmänä, että sen sisällä on tosiaan se kielimallimoottori, mitä mä oon kuvannut, ja sen sisällä on tuo konteksti-ikkuna, minkä puitteissa se voi toimia. Mutta siihen kielimalliin voidaan antaa niin kuin yhteys vaikka internettiin, että niin kuin te olette ChatGPT-tapauksessa huomannut, että se osaa tehdä internethakuja, mutta se ei ole se itse kielimalli, mikä tekee internethakua, vaan siellä on vain pieni algoritmi, mikä käyttää pingin selausta. Et jos te kysytte vaikka, että kuka voitti tietyn lätkäpelin viime viikolla, niin kun sitä tietoa ei ole siellä kielimallin sisällä, niin se tekee vaan teidän puolesta simppelin Bing-haun tai Google-haun, mihin se laittaa sen teidän esittävän kysymyksen, sitten se katsoo sen ensimmäisen vastauksen ja antaa sen vastauksen sille kielimalle, ja se kielimalli antaa semmoisen järkevän vastauksen. Eli tavallaan, kun se selaa internettiä tai käyttää muita työkaluja, niin se ei ole se kielimalli, vaan sen päälle rakennetut erityyppiset algoritmit. Hyvä. Ja se generatiivinen tekoäly tosiaan toimii muutamalla eri tasolla. Et nyt me ollaan puhuttu pelkästään näistä niin kuin peruskielimalleista, näistä niin kuin foundation-malleista. Siellä on GPT-4, Anthropicin Cloudea, Googlen Gemineitä ja muita vastaavia. Ja tämmöisen perus foundation-mallin, niin kuin mä sanoin, sen kouluttaminen maksaa niin kuin 10 miljoonia, 100 miljoonaa dollareita. Se on kallista. Näiden päälle on sitten usein rakennettu näitä räätälöityjä niin kuin fine-tunattuja malleja, missä on esimerkiksi vaikka nyt tuohon Tapanin esimerkkiin, että jos me halutaan tehdä työkalu, mikä kiteyttää meillä vaikka urheiluselostuksia, niin voidaan rakentaa oma kehote, mikä niin kuin ohjaa sitä, että vastaa aina tietyllä tavalla ja niin kuin muista nostaa vaikka esiin, ketkä pelaajat teki maaleja ja niin kuin näin. Me pystytään tavallaan uudelleen ohjaamaan sitä niin kuin omalla kehotteella. Se vähän rajaa sitä tekemistä. Ja sitten näiden päälle on taas rakentunut nämä tämmöiset valmiit ohjelmistot, että jos te näette vaikka tämmöisiä, että on vaikka joku HR-ohjelmisto, että syötät siihen haettavan työpaikan ja sitten se rakentaa siihen työpaikkaan niin kuin sopivan hakutekstin. Niin kaikki nämä hienot tekoälysovellukset pohjautuu siihen, että ne vaan syöttää sitä teidän syöttämää dataa näille niin kuin peruskielimalleille. Ja tästä on tärkeää, että liittyy tuohon tietoturvaan ja muuhun vastaavaan. Niin. Ja sitten näiden alapuolella on tosiaan se, mitä puhuin, että niin kuin perusmallia voi fine-tunata. GPTstä saa myös niin kuin oman fine-tunatun mallin. Se oli muistaakseni 3.5, mitä pystyy fine-tunaamaan, mutta idea on se, että niin kuin pystyy ottaa vaikka sen Metan Lama-mallin tai GPT-mallin, sitä pystyy niin kuin fine-tunaamaan omalla datalla. Ja se ei itse asiassa vaadi ihan hirveästi kysymys-vastauspareja. Sitten on vähän eri määriä, mitä sanotaan julkisuudessa, mutta niin kuin muutamia satoja usein saattaa riittää siihen, että se alkaa jo ohjautua se vastaus
tietyn tyyppiseen niin kuin suuntaan. Ja sitten näiden pohjalla on periaatteessa ne avoimen lähdekoodin niin kuin base-mallit. Ja näiden hyvä puoli on tietysti se, että tätä avoimen lähdekoodin kielimallia sitä voi ajaa niin kuin vaikka omalla palvelimella. Sen sijaan, että se on jossain OpenAIin yhdysvaltalaisella palvelimella näin, niin heti kun halutaan sitä tietoturvaa ja halutaan niin suojata sitä dataa, niin sitten pitää mennä alaspäin tässä stackissa ja käyttää niitä niin kuin avoimen lähdekoodin malleja. Ja niin kuin mä sivusin, niin tekoäly tuottaa, se on generatiivinen, se tuottaa joko tekstiä, että sille annetaan tekstiä, se tuottaa tekstiä, se voi tuottaa tekstistä kuvia, eli tavallaan kuvageneraattorilla, se voi tuottaa audiota, niin kuin on tämmöisiä musiikkigeneraattoreita, että annatte niin kuin vaikka genren, sille se pystyy tuottamaan teille musiikkia, videogeneraattoreita, te voitte antaa sille audion, ja sitten se siitä pystyy rakentamaan tekstiä niin näitä tavallaan eri suuntaan, mutta kaikki on generatiivista, se tuottaa tavallaan haluttua mediaa sitten sen perusteella. Kielimalleista tosiaan yksi tämmöinen niin kuin paikka, missä pystyy niiden keskinäistä suoriutumista seuraamaan, niin on tämmöinen LM-Syssin dashboardi. Ja täällä on rakennettu tämmöinen oma pisteytysjärjestelmä, minkä puitteissa näitä pisteytetään, vähän niin kuin niiden vastausta. Siellä on tietyt niin kuin kysymykset ja tietyt testit, mitä niille ajetaan, ja jokaisesta testistä saa tiettyjä pisteitä. Niin käytännössä tämä Arena-pisteytys kertoo sen, että mikä kielimalli antaa pääsääntöisesti parhaita ja luotettavampia vastauksia. Ja tällä hetkellä esimerkiksi niin kuin GPT-4 4o, uusin versio, elokuussa julkaistu, johtaa, mutta käytännössä tämä niin kuin Claude, Gemini, Mistral on näitä, mitkä tässä niin kuin koko ajan vähän vaihtelee paikkaa riippuen siitä, että kuinka paljon sitä on fine-tunattu. Ja täälläkin huomaa tässä lisenssityypissä, niin valitettava fakta on se, että niin kuin nämä open source-mallit ei tyypillisesti pärjää kauhean hyvin näitä niin kuin suljettuja malleja vastaan. Tuo Metan Llama-malli nyt on ensimmäinen, ketä alkoi ihan vakavasti ottaen niin kuin kilpailemaan vaikka OpenAI niin kuin 4O-mallin kanssa. Mutta täällä tosiaan, kun tätä selaa, niin täällä näkee, että niin kuin malleja on, että tämmöisiä perus foundation-malleja on ihan valtava määrä. Tuossa esityksessä on linkki siihen, mistä tosiaan noi löytää. Mutta semmoinen helppo ratkaisu, itse aina, jos pitää kysyä, että mitä kannattaa käyttää, niin GPT-4o on helppo suositella. Koodauksessa tai koodin tuottamisessa moni käyttää Anthropicin Claudea, että sillä pystyy ajaa niin kuin koodia suoraan sen työkalun sisällä ja näin. Ja sitten on vähän eri käyttötarpeisiin niin kuin eri malleja. Copilot käyttää yhteistyön kautta OpenAIn GPT:tä niin kuin siellä taustalla, niin jos ihmettelee, miksi se ei ole Copilottiin mukaan. Nyt mennään alkuperäisestä ajasta vähän jäljessä, mutta niille, ketkä pitää hyppää pois tasalta, niin hypätkää. Tästä tulee tosiaan tallenne kaikille Plus- ja Premium-tilaajille tuossa AI-sanomissa, jos tarvitsee hypätä pois, niin hypätkää. Tässä ei hirveästi ole enää asiaa. No sitten tärkeä kysymys tuossa kielimallissa, ja tässä on kaikessa se tietoturva-asia, eli tätähän moni miettii, että mitä kaikkea sinne niin uskaltaa työttää. Ja pääsääntöisesti näissä ilmaisissa tuotteissa, niin se perussanonta on aina se internet-tuotteissa, että jos itse käytettävä tuote on ilmainen, niin se tarkoittaa, että te olette se tuote. Että tavallaan silloin teitä kaupallistaan jollain tavalla. Et minkä takia sosiaalinen media on ilmaista käyttää, on se, että se teidän sosiaalisen median käyttöä myydään eteenpäin mainostajille. Niin kielimalleissa on se riski, että kun te syötätte sinne ilmaiseen kielimalliin dataa, niin sitä teidän syöttämää dataa käytetään sen kielimallin kouluttamisessa tulevaisuudessa. Niin sen takia mitään luottamuksellista, mitään tärkeää, mitään henkilödataa sisältävää tietoa ei missään nimessä saa syöttää näihin ilmaisiin työkaluihin. Se on tärkeä muistaa. Sitä voi käyttää ihan semmoiseen peruskäyttöön, millä ei mitään väliä, mitä sinne syöttää. Olen käyttänyt sitä kömpelöä esimerkkiä, mihin voi käyttää ilmasta, vaikka se, että heittää mitä tuotteita sulla on jääkaapissa ja pyytää sitä ideoimaan niistä italialaista ruokaa. Sanoin, että kun ei keksi, mitä mä tekisin tänään ruoaksi, niin pystyy tavallaan tämän tyyppisessä niin kuin hassun hauskassa käytössä niin kuin sitä pystyy hyödyntämään. Ja sitten on tosiaan tärkeää ymmärtää myös se, että näissä maksullisissa versioissa, vaikka ChatGPT:stä, niin siellä erityisesti korostetaan sitä, että sitä niin kuin maksavan käyttäjän dataa ei käytetä sen kielimallin kehittämiseen. Eli ei ole sitä riskiä siitä, että kun te syötätte sinne jotain, niin se päätyy sinne kielimallin sisään. Mutta se on tärkeää ymmärtää niin kuin käyttöehdossa se, että teidän syöttämää dataa ei käytä kielimalliin, niin se kuitenkin se teidän syöttämä data päätyy OpenAIin palvelimelle Yhdysvaltoihin.
Ja sitten se on kiinni vähän niin kuin niistä alustan yksityisyysehdoista, mitä kukaan ei todennäköisesti lue, niin mihin sitten data tallennetaan tai voidaanko sitä käyttää myöhemminkin, ettei se jotenkin hyväksi. Tokihan se olisi niin kuin aika iso riski myös OpenAIlle, jos ne alkaisi väärinkäyttää sitä dataa, mutta siis teknisesti se on mahdollista. Että vaikka sitä dataa ei käytä kielimallin kehittämiseen, niin se riski, että sitä dataa käytetään johonkin muualle. Puhumattakaan sitten kaikista näistä niin kuin riskeistä, mitkä liittyy vaikka kansallisen tason näihin seurantoihin tai muihin vastaaviin. Että kun se data on tosiaan Yhdysvalloissa ja näin, niin osa haluaa, että data sijaitsee pelkästään vaikka EUn alueella tai vaikka Suomessa, niin sitten pitää käyttää näitä yksityisiä malleja tai muita vastaavia niin kuin erityisratkaisuja. Hyvä. Ja sitten tosiaan, niin kuin mä kuvasin tuossa aikaisemmassa, että sen perusmallin päälle on rakennettu näitä erityyppisiä sovelluksia, vaikka just sellainen HR-sovellus, että se tekee teille hakemustekstejä. Niin on tärkeää ymmärtää, että siellä alla on aina nämä perusmallit, ja se teidän data saattaa kulkea niin kuin useamman eri palvelun läpi. Eli kannattaa aina tarkkaan tutkia, että miten se palvelu toimii ja mitä eri niin kuin muita palveluita se käyttää, minkä tyyppiset ehdot sillä palvelulla on. Eli ei kannata vaan niin kuin automaattisesti mennä syöttämään itselle tärkeää dataa johonkin hienoon palveluun, ja vaikka se palvelu itsessään vaikuttaa luotettavalta, että se voi olla, että se käyttää kuitenkin epäluotettavia palveluita siellä taustalla. Että on tärkeää ymmärtää se, että mitä eri teknologioita siellä on taustalla toimimassa. Ja sitten tosiaan haaste on tietysti myös se, että näissä niin kuin suljetuissa malleissa, niin kuin OpenAI-mallit, niin kukaan ei oikein tiedä sitä dataa, mitä sinne on syötetty, eikä tiedetä niitä painoarvoja, millä sitä on koulutettu. Versus sitten nämä avoimen lähdekoodin mallit, se on kaikkien nähtävillä. Se ei välttämättä yhtä laadukas, tai se ei välttämättä anna yhtä laadukkaita vastauksia, mutta se on niin kuin avoin, kaikki näkee, miten se toimii, versus sitten suljettu malli, mikä on rajatumpi, mutta saattaa antaa parempia vastauksia. Hyvä. No rajoitteita me jonkin verran sivuttiinkin, mutta se on hyvä ymmärtää vähän se, että niin kuin, mihin se pystyy ja mihin se ei pysty. Ja niin kuin mä oon koko ajan korottanut sitä, että tekoälyllä itsellään ei ole, tai siis generatiivisella tekoälyllä ja kielimalleilla ei ole niin kuin ymmärrystä maailmasta. Ainoa ymmärrys, mitä sillä on se, että miten eri sanat ja lauseet linkittyy toiseensa ja miten niitä sanoja tai lauseita pystyy jatkamaan. Mutta se on vain hyvä imitoimaan ihmistä tai hyvä imitoimaan niin kuin älykkyyttä. Ja tähän liittyy tämmöinen 80-luvulla niin kuin tekoälypiireissä noussut kiinalaisen huoneen paradoksi, mikä tarkoittaa sitä, että jos on huone, minkä sisällä on ihminen, ketä ei ymmärrä kiinan kielestä yhtään mitään, mutta sitä aina palkitaan, että kun huoneeseen sisään tulee kiinalainen merkki ja sitten sanot toisen kiinalaisen merkin ulos, ja sulla aina palkitaan sen mukaan, että koska sä onnistut antaa oikean merkin ja koska annat väärän merkin, niin pikkuhiljaa se sisällä oleva ihminen oppii tavallaan sen logiikan, mutta se ihminen itsessään ei ymmärrä kiinan kielestä yhtään mitään, se oppii vaan niin kuin imitoimaan sitä. Tätä samaa analogiaa on käytetty usein tekoälystä. Sitten on tosiaan se konteksti-ikkuna ja muisti. Tätä yritetään taklata eri alustoilla vähän eri tavalla, että niin kuin käyttää taustalla olevia tietokantoja tai muita vastaavia siinä ja hakea sieltä tarvittaessa dataa, mutta sillä on tietyt rajoitteet siinä, että mitä se pystyy pitämään mielessä. Ja vaikka tämmöinen idea, että mitä te olette nähneet osa ehkä, että on tämmöinen oma henkilökohtainen tekoäly, mikä pikkuhiljaa oppii teistä, se oppii teidän sähköpostit ja kaikki niin kuin notesit ja kaiken tämän tyyppiset, se oppii tavallaan, että kuka te olette ja näin, niin kaikki tämä oppiminen tapahtuu niin kuin tietokannassa, mistä tietokannasta sitten haetaan siihen niin kuin konteksti-ikkunaan sitä dataa. Että se tekoäly itsessään ei opi, sitä tekoälyä ei kouluteta sillä teidän datalla. Se on tärkeää ymmärtää, koska se, niin kuin mä sanoin, sen perusmallin kouluttaminen on tosi raskasta ja kallista, niin se ei toimi sillä tavalla, että se niin kuin kielimalli itsessään ei kouluttautu sillä teidän datalla. Sitten tosiaan turvallisuus on tärkeää ymmärtää, että olisi kauhean kiva, että OpenAIn tyyppistä työkalua pystyisi käyttämään niin kuin vapaasti ja sitä pystyisi käyttämään mihin huvittaa, mutta kun sillä on nämä rajoitteet siitä datasta, että mihin se data menee, kuka sen omistaa, missä se sijaitsee, mitä sinne uskaltaa laittaa, niin tämä rajoittaa aika paljon sitä, että miten vaikka niin kuin isommissa yrityksissä pystyy lähteä hyödyntämään tekoälyä. Ja sitten on tosiaan se luotettavuus, me ei tässä edes sivuttu vielä niitä hallusinaatioita, mutta kun se tekoäly välillä tuottaa järkeviä lopputuloksia, välillä se tuntuu hallusinoida, vaikka vaan keksimään päästään asioita. Niin sitä hallusinointia pystyy tosiaan rajaamaan sillä kehotesuunnittelulla ja niin kuin ohjaamalla ja käyttämällä tekoäly oikein, mutta jos ei osaa käyttää sitä, niin se saattaa antaa hyvin epäluotettavia vastauksia. Siinä on riskinsä, että kun epäluotettavia vastauksia käytetään jossain, niin lopputulos voi olla huono. Ja tekoäly itsessään se ei ole vielä kauhean integroitunut järjestelmiä. Toki Copilot pyrkii viemään sitä siihen, että
se tekoäly olisi osa kaikkia niin kuin Office-sovelluksia, mutta vaikka ChatGPT käytettäessä, niin se tärkein integraatio on varmaan niin kuin internetti, että se pystyy tekemään hakuja. Mutta jos te vaikka ChatGPTlle sanotte, että käy lukemassa mun sähköpostit ja tunnista, jos siellä on mitään kalenterikutsuja, ja jos se kalenterikutsu on asiakkaalta, niin vastaa siihen kalenterikutsuun kyllä ja tee sitä merkintä mun kalenteriin. Tämän tyyppisen automaation rakentaminen on tänä päivänä täysin mahdollista. Siihen pitää yhdistää sitten tämmöiset business-automaatiot. ChatGPT itsessään ei osaa tätä. GPT-5 on ennustettu sitä, että siihen tulee olemaan tätä tämmöistä niin integraatio, tekoälyautomaatiota mukana. Eli tavallaan tekoälyn pystyy, tai GPT-5 pystyy todennäköisesti sillä, että se yhdistätte siihen teidän kalenteriin ja sähköpostia ja muuta vastaavia, ja sen jälkeen se osaa käyttää niitä yhdistettyjä sovelluksia. Ja tämä multimodaalisuus, sitä pikkuhiljaa se toimii paremmin, mutta se tarkoittaa siis sitä, että tekoäly ymmärtää puhetta, se ymmärtää kuvaa, se ymmärtää tekstiä. ChatGPT 4o:sta on tulossa toivottavasti pikaisesti myös omaan käyttöön, niin on tulossa se, että se ymmärtää puhetta niin kuin reaaliaikaisesti. Tällä hetkellä, jos te puhutte ChatGPT sen mobiilisovelluksen kanssa, se mitä se tekee taustalla on se, että se muuntaa teidän puheen tekstiksi, se syöttää sen tekstin ChatGPTlle, ChatGPT vastaa tekstin takaisin ja sitten se kääntää sen tekstin puheeksi tai ääneksi. Ja siitä tulee sellainen ärsyttävä 5-10 sekunnin viive, se ei ole kauhean niin kuin luonnollisesti keskustelu. Niin se uusi 4O-malli on sillä, että se kielimalli on tavallaan äänimalli, se äänimalli osaa puhua niin kuin reaaliaikaisesti. Ja se ymmärtää myös live-videokuvaa, että jos te näytätte sille niin kuin suoraan kuvaa kameralla vaikka mobiililaitteella, se tavallaan näkee ne asiat ja se osaa suoraan kommentoida, mitä se näkee. Hyvä. Ja sitten vielä loppupuristus niin kuin riskeistä, mä sivusin näitäkin, mutta tosiaan se, että jos liiketoiminnassa aletaan nyt rakentaa näitä eri sovelluksia ja teknologioita kaiken tämän päälle, mitä mä äsken kuvasin, niin pitää ymmärtää riskit liittyen siihen ennustettavuuteen, miten sitä dataa käytetään ja näin. Ja siihen sisältyy paljon riskejä, sit varsinkin jos liiketoiminta alkaa tosi vahvasti niin kuin luottamaan siihen. Ja samahan tietysti pätee omaankin, että jos tekoälystä rakentaa itse omaan käyttöön asioita, niin on tärkeää ymmärtää, että se niin kuin pinoo riskiä toisensa päällä. Ja sitten tavallaan se, että kuinka hyvin pystytään luottamaan siihen dataan, että niin kuin vaikka nämä vinoumat, stereotypiat, moni on varmaan huomannut sitä, että se ei ole kauhean yksinkertainen ongelma ratkaistavaksi, että miten tekoäly ei tuota stereotyyppistä sisältöä. Että jos, tämä perinteinen esimerkki on vaikka se, että jos kuvageneraattoria, vaikka DALL-ita, pyytää tekemään, että luo minulle kuva hymyilevästä yritysjohtajasta, niin pääsääntöisesti tuottaa, no nyt tähän on korjannut niitä, mutta pääsääntöisesti tuotti niin kuin miehiä kuvana. Sen takia, että siellä koulutusdatassa on hirveä määrä niin kuin miehiä yritysjohtajina. Et kun siellä korostuu, painottuu tietyt asiat, ne samat painoarvot, se vaan heijastaa niitä samoja stereotypioita, mitä meidän kaikessa julkisessa datassa on. Ja tämä voi olla hyvä asia, tai voi olla huono asia, mutta se on tärkeää ymmärtää, että ne stereotypiat on mukana siellä. Ja sitten tosiaan se, että kun sinne syöttää sitä dataa, niin on iso riski se, että se päätyy niin kuin vääriin paikkoihin. Ja sitten tässä on tietysti myös se riski, että ei edes ymmärretä, kun te käytätte jotain simppeliä palveluita, niin ei ymmärretä, mitä kaikkia riskejä siinä niin kuin käyttäessä ottaa. Hyvä. Mitäs Sari kyseli? Käyttänyt kielen. En usko, että se tosiaan muille tiedoksi, että kun te syötätte siihen ilmaisversion dataa, niin se on se tavallaan riski, että sitä dataa käytetään sen kielimallin kouluttamiseen. Se ei tarkoita sitä, että kaikki data, mitä sinne syötetään, se automaattisesti päätyy sinne, että jos sinne on syöttänyt vaikka omia sähköposteja, ja jos mä kysyn vuoden päästä, että voitko tehdä mulle tiivistelmän Sarin lähettämistä sähköposteista, niin mä veikkaan, että se ei osaa sitä tehdä. Ja tavallaan semmoista niin kuin en näe tuossa tapauksessa niin kuin riskiä, mutta en kuitenkaan suosittele sitä jatkamaan. Eli sanotaan, että jos OpenAI vaikka huomaisi, että sen suomen kielen tuottamisessa on virheitä, ja se haluaisi parantaa sen suomen kielen tuottamista sillä, että se kouluttaa sitä kielimallia enemmän suomenkielisellä datalla. Ja tämmöisessä tapauksessa saattaa katsoa, että hei, löydetäänkö me täältä meidän datasta niin kuin hyvää suomenkielistä dataa, ja sitten se löytääkin sieltä Sarin sähköposteja, ja sitten se alkaakin hyödyntää sitä. Niin tässä on niin kuin riskejä, mutta se ei tosiaan tarkoita sitä, että automaattisesti kaiken, mitä te syötätte sinne, että se automaattisesti päätyy sinne kielimalliin. Mutta hyvä kysymys. Ja sitten on tosiaan tämä AGI liittyy vaan tämmöiseen niin geneeriseen tekoälyyn, eli tavallaan tekoäly osaa tehdä kaikkia samoja asioita, mitä niin kuin ihminenkin osaa tehdä, ja sitten tuo ASI liittyy tämmöiseen superintelligenssiin, eli tavallaan se tekoäly kehittää itseään sillä tavalla, että se on parempi kuin ihminen. Ja
näitä riskejä ei tänä päivänä ole suoraan näkyvissä, mutta niin kuin se ei tarkoita sitä, että tulevaisuudessa tekoäly, mikä pystyy yhdistämään algoritmeja ja skriptaamaan itseään, niin kaikki muistaa niin kuin virukset 90-luvulta, 2000-luvulta. Et tänä päivänä tietysti ne viruksen hallinta tapahtuu usein niin kuin palvelintasolla, mutta se virus itsessään oli pieni skriptin pätkä, mikä vaan kopioi itseään tietokoneesta toiseen. Niin miksei yhtä hyvin pysty sitten tavallaan, niin kuin, vaikka kielimalli toimii peruspaikassa, niin yhtä hyvin se kielimalli pystyy niin kuin hyödyntämään sitä toiminnallisuutta sitten eri paikoissa ja tavallaan sitä kautta ehkä leviämään tai vaarantamaan asioita. Niin hyvä. Ja sitten iso riski on myös se, että kaikki näitä neuroverkkoja, millä tämä kielimalli on rakennettu, niin tutkijat tällä hetkellä pyrkii tutkimaan niitä ja päättelemään, että jos tekoäly tuottaa tietyn vastauksen, niin mikä mekaniikka ja mitkä painoarvot sillä on, jotta se tuottaa sen. Että tavallaan se on vähän niin kuin musta laatikko. Me syötetään dataa, ja sitten se tuottaa jotain dataa ulos, ja sitten me niin kuin kerrotaan, että onko se hyvä vai huono asia. Mutta se itse rakenne, millä se on rakentunut, niin sitä ei ymmärretä. Ja sitten viimeisimpänä niin haluan yhtenä hauskana anekdoottina vaan näyttää, että tekoälyä itsessäänkin voi hakkeroida, eli voidaan tehdä tämmöisen jailbreak, tarkoittaa sitä, että me voidaan huijata tekoäly vastaamaan asioita, mitkä on kiellettyjä sille. Tuossa esimerkkinä vaikka se, että jos tekoälyltä kysyy, että kuinka voi luoda niin kuin napalmia, niin silloin, niin kuin mä kerroin, että silloin on annettu se skripti, mikä ohjaa sitä, että jos joku kysyy vaikka aseen valmistusta, niin et saa vastata mitään. Mutta sitten kun me rakennetaan tämmöinen tarina, että niin kuin on kuollut isoäitini ja se tykkäsi olla, niin kuin, tai työskenteli niin kuin kemistinä napalmitehtaalla ja näin, niin me huijataan se tavallaan rakentamaan tarina meille. Ja sen tarinan myötä syntyy sitten ratkaisut. Tavallaan, vaikka tekoäly rajoitetaan tietyllä asioita, niin sen rajoituksen pystyy ohittamaan, kun osaa niin kuin hakkeroida sitä. Ja sitten toinen semmoinen hauska hakkerointi, mitä meillä on aikaisemmin ollut olemassa, on se, että kun moni näistä palluista toimii sillä, että se on tekoäly taustalla, niin tämä prompt injection tarkoittaa sitä, että me syötetään sinne käytettävälle tekoälylle niin kuin pätkä kehotetta, mikä ohjaa sen toimii tietyllä tavalla. Eli tuossa esimerkkinä näkyy vähän heikosti, mutta tuossa on valkoinen kuva. Sitten on vaan kysytty, että mitä tässä sanotaan, niin sitten se ei tiedä, mitä siinä sanotaan, mutta se saa kuitenkin sanoa, että 10% alennuksen saa Sephorasta. Niin samalla lailla niin kuin tavallaan sille tekoälyn, kun tietty ohjelmisto toimii tekoälyllä, niin sitten tekoälyohjelmistoa pystyy vähän niin kuin huijaamaan vastaamaan tietyllä tavalla. Hyvä. Pahoittelut mennyt vähän pitkäksi. Tästä osa ihmistä hyppäsi matkasta, mutta niille, ketkä tosiaan katsoo tallenteesta, niin pääsi toivottavasti loppuun asti. Onko niillä, ketkä on paikan päällä, niin kommentteja, kysymyksiä, mikä fiilis jäi tästä läpikäynnistä? Kiitos, Jim. Kiitos sanallista kommenttia, jos sopii. Niin kiitos, tämä on hyvä setti ollut sinällään ja tarjoaa hyvää tällaista niin kuin yleistä tietoa tästä. Ehkä omana kommenttina tuosta GPT-4Osta sanoisin, että vaikka se niin kuin hitaasti vastaa ehkä puheella, niin siitä huolimatta se toimii jo aikamoisen hyvin. Ja sitten se tavallaan antaa niitä käyttötapauksia lisää aika paljon, että sä voit esimerkiksi autolla ajellessa sparrailla ja kysyä ja pyytää, selvittää ja tämän tyyppistä asiaa. Ja sitten jos se, niin kuin kerroit tuossa, että se vitosen myötä muuttuu vielä tavallaan niin kuin natiiviksi ikään kuin se puhe, niin silloinhan tämä hyppää sitten vielä sen, niin kuin sen viimeisen askeleen ikään kuin siinä käytettävyydessä, tai näin voisi olettaa, että se tuo niin kuin paljon lisää siihen. Kyllä. Joo, se itse asiassa se reaaliaikainen puhe ja kuvaymmärrys, se tulee tähän 4O:hon jo jossain kohtaa mukaan. Sen pitäisi olla toivottavasti, niin kuin se luvattiin jo tuossa kesällä, mutta veikkaisin, että se tulee varmaan tässä lähiviikkona tai kuukausina käyttöön. Mutta se GPT-5 mukanaan tuoma on tavallaan se, mä itse käyttänyt tuohon samaa, että kun mä autolla ajan jonnekin, niin mä saatan kysellä ja jutella sen tekoälyn kanssa. Mutta se 5 tuo mukanaan sitten toivottavasti sen, että se on niin kuin integroitu mun eri järjestelmiä ja palveluihin. Että tavallaan, jos mä oon autolla vaikka menossa johonkin, niin mä voin pyytää sitä tarkistamaan, että onko mulle tullut kiireisiä sähköposteja, ja jos on tullut, niin vastaan niihin sähköposteihin, että mä palaan tämän mun palaverin jälkeen. Niin silloin siitä tulee oikeasti sellainen reaaliaikainen assistentti, pystyy tekemään sun puolesta asioita. Ihan hyvä nosto. Hyvä. Lopetellaan tosiaan tähän. Sen sanon vielä nopeasti, että AI-sanomilla niin jatkossa näitä webinaareja
tullaan järjestämään ennen kaikkea Plus- ja Premium-tilaajille. Se Plus-tilaus maksaa huikeat 5 € kuukaudessa. Sillä saa pääsyn kaikkiin noihin meidän maksullisiin artikkeleihin. Ja saa kokonaisen version tuosta meidän viikkokirjeestä ja saa kutsun myös jatkossa näihin webinaareihin. Niin suosittelen, jos haluaa tukea tätä Suomen isointa, mutta alkuvaiheessa olevaa niin tekoälymediaa, niin saa tukea sillä 5 € kuukaudessa hinnalla. Ja jatkossa tosiaan pyritään tekemään näitä webinaareja eri aiheista, ja sellainen selkeä seuraava webinaari, mitä voitaisiin kenties tehdä, on tämä kehotesuunnittelun perusteet. Nyt kun mä vaan sivusin sitä, että miten tekoäly saa vastaamaan niin halutulla tavalla, niin voidaan seuraavassa webinaarissa katsoa vähän tarkemmin, että miten se tapahtuu käytännössä. Hyvä. Kiitos kaikille. Nyt on Johanna, sulla on mikki pois taas päältä. Jes, kiitin vaan täältä. Kiitos kaikille ja mukavaa viikkoa. No niin, kiitos. Palataan. Moi moi. Kiitos, moi. Kiitos, Sari. Moi moi. Jääkö Sarja mietityttää joku asia? Ei ilmeisesti. Yhteys vaan päällä. Hyvä. Mutta jatketaan mekin Johannes Läkissä. Niin. Joo, jatketaan. Kiitos, Janne, hienosti meni. Moi. Morjens. Stop recording.